äänioikeuden vaalikelpoisen lisäksi meillä on todella tärkeää se, että ollaan ihmisten tasa-arvoa koulutuksen sivistyksen saralla voitu lisätä suomalaisessa yhteiskunnassa. Ja taisi Forssa-ohjelmassa lukea se, että lukutaito ja laskemistaito on keskeisiä asioita kaikille suomalaisille ja sitä kautta sen sivistyksen kautta saadaan rakennettua parempaa yhteiskuntaa. Sosiaalinen turvallisuus on ollut meille keskeisiä asioita, kun suomalaiset hyvinvointivaltiota on rakennettu. Eli sodan jälkeen ollaan pystytty tekemään isoja yhteiskunnallisia uudistuksia, joilla ollaan saatu kaikki suomalaiset mukaan tähän yhteiseen hyvän kehitykseen. Terveyspalveluiden rakentaminen, sosiaalipalveluiden rakentaminen, sosiaaliturva on ollut niitä keskeisiä asioita, jonka varmaan on voitu sitten jokaisen ihmisen arjessa luottaa, että minusta pidetään huolta, vaikka sattuisin tipahtaa polulta pois. Ja se, että mulla menee heikosti, ei merkitse ihmisarvon kannalta mitään. Ihmisarvo on jakamaton riippumatta siitä, että mistä taustasta tai millä tavalla elämääni on elänyt. Tämä on ollut hirvittävän hieno polku tähän asti tässä suomalaisessa yhteiskunnassa. Nopea polku, jolla on nopeasti kyetty rakentamaan sitä pohjoismaista hyvinvointivaltiota, jonka keskiössä on ollut ihminen, joka kaikista taustatekijöistä huolimatta on sama-arvoinen. Minusta on ollut hienoa puheessa todeta se, että päiväkodissa voi olla johtajan ja siivoajan lapset yhtävertaisesti ja ei tehdä eroa näiden ihmisten taustojen välillä.